Heippa, ja tässä videossa avataan tämmöinen mikä tää on? Tää suklaamestarin pallo. Mä toivoisin, että täältä tulisi tämä suklaa tai sitten tää kinkku. Mä en tiedä näkyykö sitä kameralle, mutta joo. Mä toivoisin, että noi tulisi täältä jompikumpi. Mutta joo, tää on ensimmäinen tämmönen pallo. Ja ennen kuin mä lähden avaamaan tätä, niin mä näytän teille, mitä mä tein. Mä tein tämmösen huivin itse. Katsokaa. Tää on kuminauhaa. Mä voisin nyt vähän kokea, miten tää näyttää tässä päällä nyt. Niin kuin tällä videossa. Joo. Mä oon tehnyt tän itse. Itse olen tehnyt tämän huivi. Joo, mutta eiköhän nyt avata tää. Viimeis me saatiin tosiaankin toi vohveit, mitkä mä halusinkin, joten katsotaan mitä täältä tulee. Katsotaan. Täältä voi tulla joku korikin, mutta mä vasta rupesin keräillä kasaan vielä, joten tuo ihan sama mitä täältä tulee. Vaikka nuo kuppikakut. Olisi aika kiva. Kuppikakut. Olisi alaspäin nuo kuppikakut. Kyllä on tiukat. Tää näyttää tältä. Tää tulee taustaa se musiikki. Tuo nyt kuuluu telkka ja ääni, mutta älkää väittäkö. Tähän tulee kuitenkin se tämän merkin musiikki. Tähän taustalle. Kuka muu käyttää hampaita avaamiseen? Mä käytän. Kommentoikaa, jos tekin käytätte. Koska hampaat on luonnollinen asia. Luonnolliset apuvälineet. Okei, tää nyt auki. Okei. Täällä on tää lippulappu taas. Mulla on tämmöset keltaiset kynnet. Joo. Täällä on näitä lippulappuja. Että ihan mikä vaan nuista voi tulla. Mä toivoisin, että mä saisin noin hampulaiset. Täällä on kuppikokut. Mut mulla on ihan sama mikä tätä tulee. Tää tuli joku pöytä. Avataanko vaikka eka tää? Joo, avataan. Täältä tuli tämmönen. Täältä tuli tämä. Täältä varmaan tulee nämä kuppikakut. Vähän veikkaan. Ihme, jos olisi tullut se suklaajuttu.
Pinsekit. Avataan seuraavaksi tää. Näitä tulee näitä aineksi. Mä varmaan käyn ensi viikolla ostamassa lisää näitä. No rössereitä. Jos kun mä olisin halunnut sitä kinkkua, täytyy ostaa toinen pallo, niin kerätään nämä kaikki, kun näitä niitä on tämmöisessä niin sarjassa. Ne on pääsiäisteemaiset. Nämä on ne kuppikakut. Se on tyhjä. Happy. No kohtaa se pääsiäinen onkin, niin täytyy sattua. Ensimmäiseksi tämmöiseksi. Joo. Mitä nää on? Kuppikakkuja nää on. On nää kuppikakkuja. Happy jotain taas. Näitä. Mä toivon, että seuraavaksi tulee kinkku tai joku semmonen. Mitä muuta? Ei ole muuta, vaan tämmönen lippulappu. Sitten taas tämmönen. Ja on aina kuppikakut. Itse asiassa mä oikeastaan toivoin näitä ensimmäiseksi. Myös. Siis miten voi tuoda sitä, mitä itse toivoo? Mä oon näitä niinku ihailu. Näitä kuppikakkuja. Et niinku miten voi tulla? Miten? Se on tyhjä. Sitten ihan viimeinen pääsiäistipu. Tämä. Avataan nyt tästä. Täältä tarjotin. Joo, täällä on muuta. Mä tunnu siitä, ei. Joten... Miksi se ei nyt mene? On finaalitehtävän aika. Pilvi, palautatko mieleen, mikä oli tänään finaalitehtävä? Tänään finaalitehtävässä vaaditaan nopeutta ja näyttävyyttä. Ellen, ole hyvä ja lue kirje ääneen. Keksi itsellesi hyvin. Tässä on tää tarjotin. Ja mistä hän on kotoisin? Aika on 2. Tää on hieno tullut kauppaani. Mulla jäi viimekin pakkauksesta näitä yli, niin mä voin käyttää näitä jossain niinku kaupan hyllykäytteenä. Ja sitten tää vohveilasia, mutta tähän mä en täällä ei ole niitä vohveita, tää on niinku jo käytetty. Mutta mä niinku laitoin, että siellä olisi jotain. Laitoin tommosen tekojutun. Sitten täällä tuli tämmöinen. Oh. Näin näitä itse kyllä keräilee. Kuka keräilee, niin saapi näitä ilmaisiksi. Ei maksa mitään. Nämä. Kun en mä näitä tarvitse. Mä annan tää varmaan koiralle taas. Annan taas, koska en itse näitä tarvitse. Tää menee tähän, mutta kun mä en halua tätä laittaa tähän. Mä en tiedä. Nyt pois. Nyt se jäi siihen. No kai mun pakko nyt jotain tälle keksiä. Mä tätä nyt viiti koiratkaan enää antaa tätä. Jos mä laitan nämä tänne säilöön.
niin ei häviä. Joko? Kattokaa miten pieni kuppikakku. Voi että. Onko ne kaikki erilaisia? Sama. Nämä kaikki on samanvärisiä. Mut mä teen vasta nää myöhemmin. Mä en tee niitä nyt. Kattokaa miten söpöjä pieniä kuppikakkuja. Myöhemmäksi koristeltavaksi. Tänkin mä ajan tänne. Voisi kyllä varmaan mene sinne. Tää on kyllä söpö tää. Että porkkana. Jotenkin niin pääsiäis. Rössöleitä. Ui, mä en jaksa odottaa, että mä vois nää kuristaa. Sitten tuli taas tämmönen veitsi. Ja tän mä käytän pihit. Näitä tulee melkein aina. Tätä on aina. Tätä on pitkä lista. Mulla enää puuttuu näistä. Mulla puuttuu enää näistä. Toi kinkku. Sitten toi kasvis ja suklaa. Niin mulla olisi kaikki. Sen jälkeen. 3 puuttuu. Toi mulla on. Voi että. Mulla on pakko kerätä nää kaikki, kun on niin söpöi. Mutta kiitos kun katsoit. Minä rupean näitä siivoamaan. Ja tämän mä varmaan näytinkin jo viime videossa. Tää tulee sen toisen elokityöavauspallon jälkeen tää video, niin tämän mä näytinkin siinä. Tähän mä laitan johonkin seinälle. Tonne mun nukke. Seinälle, ei mun. Seinälle vaan nuken. Mä muuten vielä kokeen tätä. Tää on tää pöydän. Tänne. Oi. Nyt on muuten hieno. Ja muuten, ennen kuin poistutte videosta, niin mä näytän teille. Näytän nääkin nyt tästä edellisestä pallosta nää tänne. Jemmaan, niin ei häviä. Siellä on. Muuten ennen kuin poistutte, niin mä näytän. Ottakees. Ne. Joo. Se on tällainen. Niin tänne mä varmaan ehkä johonkin tämmöiseen huoneeseen laitan sen. Niin mä sain tämän eilen toimimaan äitin kanssa. Niin kattoke, siihen tulee valot. Se niinku jähmettää näitä leivonnaisia. Tää on niinku semmoinen uuni. Niinku tätä samaa sarjaa kuin toi pallo. Sitten kun tässä painaa näin, niin se sammuu. Ja sitten kun se on myös tää jähmettyy, niin se sammuttaa. Mut kun sitä pitää aika monesti. Mun mielestä se on vieläkin lötköä. Et se ei niinku heti ensimmäisenä sammumiskerralla oo kovettuu. No. Sitä pitää monesti. Sitten täällä on myös vähän miten tavaroita. Mutta joo, tämän mä voin joskus esitellä, koska tää aina muuttaa näköänsä. Aina kun mä hankin jotain uutta huonekaluja. Täällä on toinen uuni. Tää on ihan Barbien oikea uuni, mutta tää on niinku tästä sarjasta, mitä mä avasin pallon. Niin on niinku 2 uunia täällä keittiössä. Tää on niinku Barbien. Joo. Ja tää on nyt tän näköinen tää yläkerta. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Tää video on nyt tässä. En tiedä milloin tulee tämmöinen avauspallovideo. En lupaa mitään. No sitten kun mä ostan seuraavan kerran, niin on sitten taas tämmöinen video.
luvassa, kun ostan tommosen pallon. Niin sitten on taas luvassa. Taas avaus. Tosta lähikaupasta kun saapi. Tokmanni on niin lähellä, niin. Mut se olisi ensi video. Ja tämän mä oon tehnyt kilpailumateriaalista tän. Tää on niinku nauha. Tätä kuminauhaa on täällä sisällä. Ja sitten tää kaikki on tehty kilpailumateriaalista. Että kaikki nää on kilpailta. Mut mä vaan ite tän tehnyt. Tää on niinku näin iso. Mutta tää pystyy pienentämään, kun saan omistajan kiinni. Tietää. Mut nähdään seuraavassa videossa. Joka joskus. Hei hei!